Morjesta vaan! Tänään puhutaan jälleen kerran vähän kotimaisista elokuvista. Mulla on tässä tosiaan 2 settiä, mistä mä haluan teille puhua tänään. Ja molemmat näistä on katsojien lahjoituksia sitten. No itse asiassa tää toinen kissan kuolema ei ole katsojien lahjoitus, mutta kuitenkin katsojien tänne toimittama lainaan sitten. Mutta aloitetaan ensin, ennen kuin mennään kissan kuolemaan, jota kaikki varmaan haluaa kuulla, mitä mä sitä on mieltä. Tää on monta kertaa on kysytty, että ootko nähnyt kissan kuolemaa ja näin, mutta nyt olen sitten, mutta ennen kuin mennään tähän, niin mennään sitten tähän Rauni Mollberg täydellinen kokoelma, jonka siis on lahjoittanut Videospace-toimitukseen Miika. Kiitos tosi paljon Miika, ja Miika on muutenkin ahkerasti lahjoittanut kaikkea näitä kotimaista tavaraa sitten, ja ehkä mä sitten Miikalle terveiset, ehkä mä sitten jossain vaiheessa otan sen käsittelyyn se Lapinlahden linnukki, mikä tuli sieltä lahjoituksesta, mutta mä haluan sanoa, että ehkä. Mä en ikinä halua luvata, sitten joku loukkaantuu hirveästi siitä sitten, että jos ei olekaan tullut niin kuin tyyliin viikon sisään, niin näin. En sano, että Miika niin tekisin, mutta niin kuin kuitenkin ymmärrätte pointti. Mutta tämä Mollberg-pakkaus sitten tässä ensimmäiset käsittely, ja tässähän oli siis 6 Rauni Mollbergin elokuvaa. Maa on syntinen laulu, Aika hyvä ihmiseksi, Milka, Tuntematon sotilas, Ystävät toverit sekä Paratiisin lapset. Jo. Tästähän sitten en edes ajatellut katsovani, kun sitten tuo Maa on syntinen laulu ja Tuntematon sotilas sitten, mutta sitten kun mä katsoin nää, niin mä aloin kiinnostua, ja muutenkin se, että no jos tää on kerta lahjoituksessa annettu, niin katsotaan nyt sitten kunnolla näin. Ja tosiaan mitään mä näistä en ollut ennen nähnyt, paitsi Tuntemattoman sotilaan sitten, että Rauni Mollberg oli mulle aivan täysin tuntematon ohjaaja, no ei nyt aivan täysin, mutta kuitenkin melko tuntematon ohjaaja kyllä sitten sitä ennen. Mutta tässä pokissa on siis kaikki Rauni Mollbergin elokuvat, lukuun ottamatta niitä, mikä on siis televisiotuotantoja, mitä hän teki Ylelle sitten. Mä en muista montako se oli sitten, mutta niitä ei tässä ole. Tässä on vaan nämä teatterielokuvat sitten. Ja ensimmäinen elokuva tässä on semmoinen kuin Maa on syntinen laulu vuodelta 1973. Ja tää onkin niinku, tää on just tämmönen niinku, tässä niinku mun mielestä Rauni Mollberg heittää heti tiskiin, että mitä hänellä on elokuvaohjaajana tarjottavaa, että tää sijoittuu Lappiin joku semmonen kylä, missä sitten asuu äijä, isä Juhani ja Alli ja heidän 18-vuotias tyttärensä Martta. Kulkuri-niminen renki on puukotettu lavatansseissa ja kylässä on hautajaiset. Tää on niinku oikeastaan vaan se, että mistä tää tarina lähtee. Ei tää oikeastaan vaan kauhean solid tarina ole. Tää vähän niinku seuraa tätä kylän elämää. Että siellä on tää on niinku tosi naturalistista tää niinku näyttelytyö. Mä en usko, että välttämättä se on näyttelijöitä suurin osa tässä, vaan ne on ihan oikeita tämmösiä Lapin jänkkäläisiä sitten näin. Ja se tosiaan äijä puukotetaan sinne ja sit se lääkäri mennään hakeen sieltä. Se on semmonen lehmä, joka synnyttää, niin siis vittu. Se on lähikuva siitä, kun se kiskotaan sieltä se lehmä. Niin se, oliko se niitä sellainen poikittain, niin sitten niin joutuu siellä kohdussa. Tai siellä lehmän perseessä, niin se joutuu pilkkoon sen ja sitten ne otetaan pois. Tämä ei todellakaan säästele mitään lähikuvia tässä. Se on tämä on heti alussa tällä. Mutta muutenkin tämä on hyvin tämmöinen raadollinen kuva. En mä tiedä, niin kuin raadollinen on ehkä huono sana. Sanotaan naturalistinen on hyvä sana. Siis tämmöistä, niin kuin, semmoista tämä arki on. Ja sitten ihmiset, joita siellä asuu täällä, tosiaan täällä Lapissa, niin nämä kuvataan niin kuin tosi tähän alkukantaisina ihmisinä, millä ei, hyvä, että osaa puhua ja käyttää työkaluja, mutta muuten niin kuin ne ei voisi olla enempää erilaisia ihmisiä kuin ne tyypit, sit, jotka asuu vaikka Helsingissä. Niin kuin siis. Okei, mä en muista sanottiinko tässä, että mihin aikaan tämä sijoittuu. Muistaakseni, jos et ihan väärin muista, niin tämä oli just sellainen niin kuin sotien jälkeen, tiedätkö, että ei nyt ihan 70-luvulla, mutta niin kuin se kertoo siitä just, että kuinka iso kontrasti oli niin kuin kaupunki-ihmisten ja maaseudun, varsinkin Lapin ihmisten välillä sitten. Ja Rauni Mollberg näin on ymmärtänyt, että se oli hyvin tämmöinen niin kuin maaseutuhenkinen ihminen ja siis kotoisin köyhistä oloista, niin mä uskoisin se, että se ei yritä niin kuin mitenkään puhua paskaa tai mustamaalata ketään, vaan se kertoo sellaisena, kun hänestä tuntuu sitten nämä
nämä tämmöiset ihmiset. Ja tässä on tämmöistä niin kuin tosi tympeitä bylsimistä. Tämä on se justiin tämä Martta, mikä on se 18V, niin se yrittää saada munaa sieltä kylänäijiltä ja kyllä siellä halukkaita on. Tämä ei syritä vaan, siis se saa munaa siellä ja sitten niin, se on se joku se. Tästä on hetki aikaa, kun mä katoin tämän ja mä taisin puhua jossain live-lähetyksessä tässä jo sitten, niin se yksi se Lapin äijä, se semmonen joku lappalainen äijä sitten vähäksi aikaa sitten ottaa tämän tyttöystäväkseen tämän Martan ja se tuli mieleen just tässä, kun mä aloin puhua, niin se oli se kohtaus, missä on kirkossa, tiedätkö, että se on vähän niin kuin pitkin hampain pakollinen kirkon menot ja sitten kaikki alkaa paneen siellä, niin kuin siellä kirkossa. Oliko se vielä rupesi ryyppää ja paneen, niin se just kertoo siitä, että okei, me ollaan niin nimellisesti niin tällainen kristittyjä, mutta niin kuin, ketään ei oikeasti kiinnosta. Ja sitten pappi niin katsoo läpi sormien, että okei, ne nyt panee sitten kaikki kyläläiset toisiaan siinä. No. Joo, ei tästä nyt sellainen tarinassa ole kauheasti kertavaa, mutta niin kuin erilaisia asioita tapahtuu täällä kylässä justiin, ja siihen liittyy just tämmöinen kaikki. Tämmöinen naturalistinen luontoelämä. Tämä on niin kuin luontodokumentti Lapin eläjistä. Joo, on paljon alastomuutta ja on paljon kaikkea kyllä niin kuin, vähän kyseenalaista materiaa. Mutta siis ei tämä ole exploitaatioelokuva, vaan tämä on just tämmöinen niin kuin väkevä esikoisteos siis niin kuin teatterielokuvissa niin kuin ohjaajalta, jolla on paljon niin kuin visioa. Tiedätkö, niin tämmöiseen, ja silmää tämmöiseen. Tämä kerrontatapa on niin tämmöinen semidokumentaarinen sit koko ajan, ja se on semmoinen asia, mikä leimaa kyllä kaikkia Mollbergin tuotantoa sitten tästä eteenpäin, että se on hieno nähdä, että se ei ainakaan ole niin kuin, tiedätkö, no mä en tiedä, toi Paratiisin lapset sitten tuo lopussa, niin siinä ehkä sitten vähän lepsuu tällä, mutta niin kuin kuitenkin se on semmoinen, mikä on muista hyvin leimaava näissä Mollbergin tuotannossa. Siis helposti tämä Maa on syntinen laulu, niin helposti 4 tähteä, ehkä jopa enemmänkin, ja helposti semmoinen elokuva, minkä varmasti joskus tulen kokemaan vielä uudestaan kyllä. Sitten seuraavana on tässä paketissa semmoinen kuin Aika hyvä ihmiseksi, eli tämä oli sitten semmoinen leffa, mikä mä vähän aikaa sitten katsoin tätä nauhoittaessa, niin tämähän sijoittuu 20-luvulle sitten pikkukaupungin puutalokortteliin, eli tässä ei mitenkään sanota, mikä kaupunki tämä olisi. Mä rupesin arvailemaan, olisikohan tämä kuvattu jossain Porissa tai sitten jossain Kotkassa tai jossain, mutta en nyt ottanut selvää, että missä oli kuvattu, mutta periaatteessa tämä voisi tapahtua missä tahansa tämmöisessä hökkelikylässä, mitä Suomessakin oli tohon aikaan kyllä, että siellä oli tämmöisiä pirtutrokareita ja pollareita sitten pyörii siinä pihapierissä, ja tämä on just tämmöinen, tulee mieleen Irvin Goodmanin laulu, toi Ryysyrantaa, tai siellä on läpsiä pellävä päitä. Sitten niin kuin, lapset juoksee siellä paljain jaloin niin kuin ympäriinsä ja tiedätkö, niin kuin, hyvin askeettisissa oloissa asustellaan. Tämä oli vähän tämmöinen, tämä ei yhtään niin rankka elokuva kuin toi Maa on syntinen laulu, vaan tämä oli tämmöinen, enemmänkin tämmöinen pakinamainen, siis tämmöinen humoristinen elokuva, että se kertoo eri ihmiskohtaloista tässä kylässä. Ja tässä on vielä vahvana tämä niin kuin tämmöinen sisällissodan muisto siellä, että ne on tosi katkeraa väkeä, koska nämä on siis tämmöisiä niin kuin työväenluokkaa, mikä on sitten näihin slummeihin pistetty asuun sitten, niin siellä ollaan katkerina sitä, mikä on tullut lopputilanne tästä sitten sisällissodasta ja tällainen. Tämä kertoo paljon tästä niin kuin mikrokosmos niin kuin suomalaisesta yhteiskunnasta. Sitten tässä on sellainen patu, mikä syö rahoja, ettei se muija saisi sitten, koska se on itse se patu niin kuin siinä sänkyyn niin kuin sidottu. Tai siis sängyn orja, kun se on niin huonossa kunnossa, niin se syö sitten elämänsä säästöjä sitten, ettei se muija niitä vaan saa. Nämäkin on vähän tällaista huumoria justi. Ja sitten on se yksi äijä, millä on poika, ja sitten sille tulee niinku semmoinen, mä en muista miksi se sanotaan, joku termi, mikä ei nyt ole mulle kauhean tuttu, mutta joku syrjäläinen tai joku semmoinen, tiedätkö, koditon nainen tulee sinne niinku, vähän niinku pakosta asuun sitten, ja se tulee niinku sen vaimoksi sinne sitten, ja sitten se vaan lähtee meneen, niinku, koska ei siitä tullutkaan yhtään mitään. Mä en nyt muista oikeasti, sitä tarkkaa termiä siinä, mutta niinku, siis, tätäkin tapahtui Suomessa, ja tässä on monta muutakin tarinaa, mutta ei nyt mennä niin kauhean tarkasti niihin.
Mä sanoisin näin, niin kuin Videospace-arvostelussakin kirjoitin, että aika hyvä elokuvaksi, mutta tää on vähän sen tyylinen elokuva, mistä en mä nyt oikein kauheasti tykkää, tiedätkö? Niin kuin, tää on tämmönen vähän niin kuin kesäteatterityylinen elokuva, tiedätkö? Vähän sellaista heko-huumoria. Niin kuin, ei siis huono elokuva ollut näin, ja mä ymmärrän, jos joku tykkää tästä tosi paljon, mutta mä en, tää elokuva, tän tyylinen elokuva ei oikein puhuttele mua, niin Mä annan tälle 3 tähteä kyllä, mutta kiistatta niin tässä on niin särmää ja näkökulmaa kyllä niin tähän, mutta niin ei vaan niin meikäläisen juttu sitten. Sitten Milka vuodelta 1980 ja tää pikkusen tuntuu vähän niin kuin remakeiltä tosta Maa on syntinen laulu. Vähän niin kuin tuntuu ehkä jopa niin kuin sovitukselta siitä, että ohjaaja olisi tullut katuman päälle, että ei satana, tuli kyllä kova vilmi tehty, että nyt mä teen samasta aiheesta niin kuin leffa, mutta mä teen siitä niin kuin kauniin elokuva. Että tässä oli semmoinen Milka tosiaan, joka on justiin tämmönen, varmaan justiin alaikäinen tai just 18 sitten ja siellä on semmoinen seppä siellä kylässä sitten semmoinen, mitä sanotaan ristusperkeleeksi sitten ja sitten se tulee Milka ja sen äiteitä auttaa sinne kotitupaan sitten, kun se tarvii tietysti yöpaikkaa ja tällä ja totta kai se sitten alkaa se äidin kanssa vehtaa. Se on komea äijä, tää ristusperkele ja kaikki muijat haluaa sitä. Ja totta kai sitten Milkakin rakastuu sitten tähän sitten ristusperkeleeksi, se panee sitäkin ja sitten siitä tulee paksuksi siinä sitten. Tää on hyvin paljon samaa touchia, mutta tää on hienosti kuvattu, siis luonto on hienosti kuvattu tässä. Ja sitten tässä on tämmöistä niin kuin runonomaisuutta, että välillä niin kuin tulee näyttely, että minä olen Milka ja minä tykkään luonnosta ja tämä on kaunista, mutta ei vaan auniista. Niin kuin, Tuo oli tosi hyvä imitaatio, mutta niin kuin, siis tarkoitan sitä, että välillä tässä niin kuin lausutaan runoja. Tämä on selvästi niin kuin tämmöinen niin kuin taiteellisempi elokuva kuin Maa on syntinen laulu, mutta ihan hyvä sinällä siltikin, mutta niin kuin ei todellakaan läheskään niin hyvä kuin Maa on syntinen laulu. Se on just mun alaa se tämmöinen raadollisuus, naturalismi ja semidokumentarismi. Oli tämäkin tämmöinen semidokumentaarinen elokuva toi Milka, mutta niin kuin kuitenkin ei päästä läheskään niin kuin lähellekään toi syntisen laulun sfäärejä ja 3 tähteä Milkalle sitten. Ja sitten Tuntematon sotilas, ehdottomasti loistava elokuva. Tästä nyt ei varmaan sen enempää tarvitse puhua, siis 85 vuoden Tuntematon sotilas ja oli saakelin iso budjetti, että jos sen nyt väärin muistan, niin 16 miljoonaa markkaa, mikä oli kiistatta siihen aikaan kallein suomalainen elokuva kyllä. Voi olla, että muistan väärin, mutta niin kuin, siis sen rahamäärä, mutta se oli kallein elokuva. Tässä oli niin kuin kaikki pelissä, että niin kuin, vittu jos ei tää saa katsojia, niin sitten kyllä on kaikki kusessa. Mutta ilmeisesti menestyi kyllä aika hyvin toi Tuntematon sitten 85 vuoden elokuva ja onhan tämä mammutti-elokuva. Ja mä vaan harmittaa se, että 85 vuoden lähetykseen, mikä oli tuossa pari kuukautta sitten, niin silloin siis katselin tämän DVD-version, niin siitähän on se Blu-ray-versio, sit, mikä on se, onko se sitten vielä 3 varttia pidempi, että mä aina valitan elokuvien pituudesta, mutta täytyy sanoa, että tässä kohtaa mä en valittanut yhtään elokuvan pituudesta. Mä olisin voinut vaikka katsoa enemmänkin tätä kyllä Tuntematon sotilasta. Tää on niin hienoa, tää ei varsinkaan, ei mikään niinku tämmönen niinku juoni-elokuva, vaan erilaisia tapahtumia, mitä tälle porukalle tapahtuu siihen sodan tiimellyksessä sillä lailla. Ja tässäkin hyvin niinku selvästi on tämmönen molberiläinen tämmönen luokkajako on selvästi tässä elokuvassa läsnä, että se upseerit on niitä valkolaisia ja sitten taistolaisia on nämä rivimiehet siellä sitten ja niillä on tämmöinen keskinäinen kiista koko ajan tässä ja se ei välttämättä ollut mitenkään niin kuin salaisuus, että näin oikeassa elämässä ja oikeassakin sodassa näin kävi sitten jo. Mutta tästä tosiaan on puhunut pitkät pätkät ennenkin, niin ei mitään roiskatsan tälle. Kyllä mä sanotaan näin, että jos mä annoin Maa on syntisellä laululla 4 tähteä, niin en mä tälle kyllä enempää halua antaa kuitenkaan, että kyllä mä sanotaan, annetaan Tuntemattomallekin sitten 4 tähteä, niin ollaan samoissa sitten. Sitten tuli todellinen yllättäjä, siis mä oon nähnyt Ystävät ja toverit ja
mulla joskus oli se VHS, mä en ole ihan varma, onko mulla vieläkin se VHS, se kansikuva, niin siinä on se vanha pappa ja sitten se muija, ne poseeraa niinku sellaista vanhanaikaista valokuvaa varten. Mä olin sen kannen vaan nähnyt, en ikinä niinku kattonut elokuvaa. Mä olin että voi vittu, kun on tylsän näköinen elokuva saatana, et en varmaan kattois. Mutta nyt sitten kattoo ja siis mulla ei mitään käsitystä, mitä tästä niinku odottaa, mutta yllätyin tosi positiivisesti. Tää kertoo sitten, että tässä Lapissa taas ollaan ja siellä on semmoinen nikkelikaivos sitten, jota johtaa tämmöinen julma patruuna nimeltä Arno Jurmala. Ja sillä on syntymäpäivät ja sinne on tullut Juman kautta ympäri maailman porukkaa. Mä tykkään siitä, kuinka toi Mollberg niin kun on ottanut kansainvälistä porukkaa sinne. Se on ranskalaisia, espanjalaisia, venäläisiä, japanilaisia ja ruottalaisia, oliko se Norjasta se yksi äijä tällä, ja saksalaisia tietysti. Eletään aikaa vissiin just ennen sodan kynnystä, toisen maailmansodan, ja siellä sitten tämä Jurmala sitten pelaa, tämän syntymäpäivän bileissä sitten niin kuin pelaa vähän niin kuin molempiin pussiin, tiedätkö, niin kuin, hän haluaa olla niin kuin ehdottomasti myydä ennen kaikkea aseita, että sitä ei kiinnosta niin kuin hevon paskaakaan sitä, että niin kuin kuka edustaa mitäkin ideologiaa tai isänmaa tai mikään semmoinen, vaan se haluaa tehdä rahaa. Ja lisäksi sitten sillä oli se vaimo siinä sitten, jolla on tämmöinen ilmeisesti, onko se sitten amfetamiinia, varmaan oopiumia, jotain, siis sanon mikä se on se, kun nyt tulee morfiini koukussa on siinä sitten, ja ainoa miten se pystyy kestämään tämä vaimo sitä arkea siellä Jurmalan tiloilla on se, että se joka päivä vetää ränniin morfiinia siinä. Tää on hieno elokuva. Tää on hyvin kuvattu ja mä tykkäsin tosi paljon tästä näyttelijästä, joka näyttelee tätä Jurmalaa. Ihan ennen mulle tuntematon sälli. Se oli semmoinen kuin, olikohan sitten toi Mick Mikiver. Joo. Onko se on varmaan joku ulkomaalainen sitten, että se on semmoinen tosi jännä tapa puhua suomen kielellä, semmoinen niin, mutta siis semmoinen tosi semmoinen puhdas artikulaatio, mutta tosi uhkaavan tuntusta, niin kuin aina kun se puhuu, niin mä olin että wow, tää jätkä on, he's a badass, niin kuin, se on niin kuin pahis äijä. Ja niin on. Tää on vähän niin kuin semmoinen dynastiatyylinen, Dallas-tyylinen, tiedätkö? Tietyllä tapaa saippua ooppera, mutta vedetty niin kuin Mollberg-filterin läpi, että tää on hyvin uniikki elokuva tämäkin kyllä. Että se on se sama äijä, mikä näyttelee tuossa Tuntemattomassa sotilassa rokkaa, mä en muista mikä sen nimi, onko se justiin toi Hannu Lauri sitten, tai Paavo Liski, mä en muista kumpi, mutta kuitenkin se näyttelee tässä semmoista vähän niin kuin isimiestä sitten näille kaivostyöntekijöille ja sekin joutuu sitten vähän tahtomatta sinne mukaan ja tässä niin kuin murhataan porukkaa. Siellä on pari pommiräjäytystäkin, oli kun vene räjähtää ja auto räjähtää, kun se salamurhaa siellä sitten tyyppejä ja näin. Ja periaatteessa tarinan opetus on se, että niin kun oli sota tai rauha, niin nämä miehet, nämä valtamiehet, nämä kunnianhimoiset ja siis tämmöiset niin kuin vallan kahvassa olevat miehet, niin ne kyllä aina porskuttaa ja semmoinen on maailmanlaki sitten, että hieno elokuva ja ehdottomasti kyllä mun mielestä Mollbergin parhaimmistoa, kyllä mä tällekin voisin melkein, mulla taitaa jotain muuta lukea siellä Videospace-arvostelusta, mutta nyt kun tässä mehustelin, niin kyllä mä annan tälle ystävät toverit, niin pistetään sillekin kuule oikein 8 sitten, että oli siis semmoinen leffa, mistä niin kuin yllätyin vilpittömästi, en yhtään odottanut tämän tyylistä. Sitten unohdin muuten mainita, se oli vuodelta 1990, että 5 vuotta sitten Tuntemattoman jälkeen. Mutta sitten 4 vuotta sen jälkeen tuli vielä viimeinen elokuva, Paratiisin lapset sitten Mollbergilta. Ja tää oli semmoinen elokuva, tää oli kans vähän tämmöinen komediallinen elokuva, eikä vähäkään niin kuin siis se pakinainen tarina taas. Se on semmoinen joku muija, mikä sitten eräänä päivänä sitten yhtäkkiä kuulee Jumalan äänen ja sitten se alkaa, että joo okei, vittu mä oon Jumalan sanansaattaja ja se menee vittuuleen siellä johonkin kyläkokoukseen kaikille ja sitten se joutuu mielisairaalaan ja saa jotain sähköhoitoa päähän ja sitten se synnyttää semmoinen Eeva ja sitten tämä loppufilmi kertoo sitten tästä Eevasta, kuinka se niinku tulee semmoinen kunnianhimoinen bisnesnainen ja sitten se jostain syystä se on semmoinen joku semmoinen
vähän niin kuin passion project, kunniaprojekti siis itselleensä sitten. Siihen johonkin rantaplänttiin rakentaa joku tämmöinen kylpylä, lomakylä sitten ja se tekee kaikkeensa sitä ajakseen takaa tätä haavetta. Ja sit saa tyttären kanssa, jota näytteli itse asiassa Hugosta tuntui se Taru Valkeapää. Oi jumalauta, mikä baby. Kyllä silloin oltiin lätkässä. Kaikki munikäiset jätkät varmaan oli lätkässä siihen Taru Valkeapäähän, kun se juonsi sitä Hugo-ohjelmaa. Se oli tosiaan tässä se tytär, mutta tässä nyt ei valitettavasti kenenkään tissejä muistaakseni näkynyt ainakaan kauhean selvästi. Eikä mitään semmoista exploitaatio. Siis oli tässä Heikki Kinnunenkin ja tällä, mutta mä en ymmärrä mikä tämän filmin pointti oli. Siis jos tää piti olla komedia, niin ei tää ole hauska. Mä en tiedä kuinka voi olla tylsempi filmin aihe se, että joku yrittää rakentaa lomakylän, kylpylän. Vittu, tää vittu elokuva kertoo kokonaan siitä. Ihan vitun paskafilmi, ihan oikeasti tosi paskafilmi. Ja siis tää sai ihan murskatuomion silloin kriitikoilta silloin aikanaan, kun tää 94 tuli, ja enkä yhtään syytä miksi. Ja tää legendaarinen floppi oli tää kyllä filmi, että siis 2400 katsojaa yhteensä elokuvateatterissa. En tiedä miten se maksoi, mutta tää oli kuitenkin jäi Mollbergin viimeiseksi leffaksi, että sehän eli tästä sitten vielä ainakin 10 vuotta sitten, 13 vuotta, kun 2007 se muistaakseni kuoli sitten. Että se oli viimeinen leffa ja varmaankin siitä suivaantuneen, että siitä ei tykätty. Ja myöskin varmaan se, että varmaan perstappio tuli siitä, niin varmaan päätellyt siitä, että eiköhän nyt ole aika sitten lyödä nämä Vilmi-tekijän pillit pussiin ja sillä silivili ja siirtyä muihin aiheisiin elämissään sitten. Mutta kiitoksia Miikalle. Tää oli hieno paketti kuitenkin, vaikka nyt oli Paratiisin lapset aika paska, mutta muuten oli aika hyviä filmejä kyllä ja mielenkiintoisia filmejä. Kyllä voisin suositella liki kaikille tätä pakettia, jotka vähänkään tykkää omaperäisimmistä elokuvista, eikä välttämättä aina hae sitä mainstreamia, niin kyllä tähän kannattaa. Mollbergin tuotantoon kannattaa tutustua. Jättäkää vaan Paratiisin lapset katsomatta sitä sitten. Joo, se on minun neuvoni siitä. Ja sitten Samvanilta tuli sitten, että tämä ei ollut siis lahjoitus tämä kissan kuolema, vaan tämä oli se tuli vaan puheeksi siinä, että hänellä on tämä DVD, mikä ei ole ihan kauhean yleinen, niin että voi tuoda lainaa siinä sitten. Mä olin, että no joo, en välttämättä tarvi lisää katsomistykiruokaa, mutta tuon nyt sitten. Ja sit kattelin sen eräänä aamuna sitten tuossa aamukävellessäni tuossa matolla. Niin tää on siis vuodelta 1994, kuten Paratiisin lapset. Ja tää on, oliko tää Yle TV2 tuotantoa? Jompikumpi sitten, että Yle tän on julkaissut tämän DVD VL Median kanssa sitten. Ja tää oli semmoinen, mistä on kyllä kuullut juttuja. Monet on kehunut, että tosi hyvä suomalainen elokuva, mutta jostain syystä se on vaan jäänyt multa välistä sitten. On tää varmasti tullut telkkarista vaikka kuinka monta kertaa, mutta on jäänyt vaan välistä. Mutta tää elokuva siis kertoo tästä koulukodista, jossa sitten on joukko nuoria sitten, jota syystä tai toista pidetään siellä, koska ne ei pysty asumaan kotona eikä ole perhettä sinänsä. Ja päähenkilö tässä on tämmöinen kuin Nitta, jota esittää toi Maria Pyykkö sitten, niin se on se koulukodin tämmönen oikeastaan semmoinen primus motor, semmoinen ehkä järkevin asukki siellä, että se on vaan jotenkin levoton nuori, vaikka helvetin lahjakas ja tällä ja käy äijien kanssa siellä sitten oliko ne Hämeenlinnan lähellä sitten jossain siellä. Mä en helvetilläkään muista, kerrottiinko tässä kaupungin nimi sitten. Ai niin, sen mä muistan, nyt kun mä aloin muistelemaan, niin mä muistan se, että yhdessä kohtaa ne oli siellä elokuvateatterissa, niin siellä näkyy ai Van Damme, Hard Target julisten näkyi siellä. Ai, se oli elokuvan paras kohtaus. No ei vaan, oli tässä muitakin hyviä kohtauksia. Joo. Sitten täällä on tämmönen nuoriso-ohjaaja sitten, joka on Ari, jota näyttelee toi Kalle Ahola. Mä olin että vittu, mistähän toi äijä on saakelin tuttu. Ja sitten no sen jälkeenpäin, kun kattelin Wikipedistä tietoa, että niin joo, sen takia, että tässä soi tää Kissa ihmiset, siis Don Huonojen se laulaja se on. Mä en tiedä, onko se kauheasti muuta näytellyt, mutta aika hyvin se näyttelee kyllä, mutta tässä se on, no en sitäkään tiedä, oliko se sen ensimmäinen rooli, mutta hyvin vetää kuitenkin. Se on sitten se Arja.
Sitten tätä koulukotia piinaa semmonen joku sika, joka raiskailee siellä noita asiakkaita sitten, koulukodin asiakkaita. Ja tarkoituksella tämä elokuva ei paljasta, että kuka se on, mutta selvästi nämä nuoret tietää sen, koska ne keskustelee siitä, mutta ne nimittää sitä nimellä Sika, joten katsojalle koko ajan niin arvaa, että kukahan vittu se näistä on. Tässä näyttelee myös toi Sulevi Peltola jo. Sulevi Peltola, sitä mä epäilen kokonaan, koska silloin sä teet raiskaajan elkeet tässä koko leffan ajan ja semmonen niin kuin naamataulu sitten, että mikä voisi olla se. Mutta en mä paljasta kuka se sitten on, että ei tää nyt varsinaisesti mikään Who Done It -elokuva on, mutta niin kuin on sitä hauska arvuutella sitä, kuka se on. Joo. Mutta oikein hyvä nuorisodraama sitten kyllä, ja tässähän tää Ari ja Nittan välillä tulee semmoinen rakkausdraama, ja vähän aika kuumottava kyllä. Siis se mikä sitä tekee kuumottavaa, nämä on tosi aidon tuntuisia henkilöitä, ja siis nämä kaikki näyttelijät on tosi aidon tuntuisia nuoria, ja myös nämä opettajat sitten, että siinä oli se toinen, se hyvä rooli on tämä Siru, jota esittää Helena Vierikko, niin se oli se, niin se opinto-ohjaaja siinä sitten. Kaija Kangas, joka oli Liisa, niin toinen opinto-ohjaaja, joka on vähän niin kuin ainoa, jolla on joku kartta siitä, että miten tätä nuorisoa pitäisi sitten kaitsia sitten täällä. Joo. Tosi realistin tuntuiset hahmot, mutta ei tämä nyt varmaan realistinen, tiedätkö, noin elokuvana ollut, mutta kuitenkin hyvä elokuva, hyvät musiikit. Tässä taisi olla Johnny Lee Michaelsin musiikki kyllä, Jari oli tässä. Ja sitten tietysti niin kuin Don Huonoja soi sitten alku- ja lopputeksteissä, ja sitten siellä yhdessä baarissa sitten soi, Joo. En mä oikein muuta tästä voi sanoa, kuin että hyvä elokuva ja on kiva, että vihdoinkin näin tämän. Ja siis ihan ei niinku syyttä ole sillä niinku lämmöllä muisteltu, niin kuin teekö, mun ikäisten tyyppien sydämissä sitten. Ja ei syyttä, niin kuin monet sitä kehu tosi hyväksi kotimaiseksi elokuvaksi sitten. Näkyy muuten paljasta pintaa sitten, että tuosta Maria Pyyköltä sitten. Oliko se just 18 V tässä elokuvaa tehdessä kyllä. Semmonen vielä. Joo. Annan kyllä mä tällä annan 4 tähteä. 3,5 tai 4 tähteä sitten. Että hyvin vahva 4 tähteä ainakin. Tai hyvin vahva, jos ei 4 tähteä, niin hyvin vahva 3,5 ainakin sitten jo. Yes. Semmosia tällä kertaa. Kiitoksia vielä Miikalle ja Samuanille sieltä sitten, ja palataan seuraavassa videossa aiheisiin, ja kerro ihmeessä kommentteihin, jos olet näistä joitain nähnyt ja oletko samaa mieltä vai kenties eri mieltä. Se on moro tältä kertaa. Tostahan tuli hyvä.